Otetaan ensin kannattaja ja kommentit, no kannattaja mainitsista ja sitten median kysymyksiä. Eli järsempää täällä on teemaan. No meille tämmöinen etelään kohdistunut harjoitusturnaus niin on älyttömän tärkeä, että meillä ei tietenkään vastustajia siellä ymmärrä. Että meillä on tosi kiitollista, että me ollaan päästy tämmöiseen ratkaisuun, että me päästään tänne päin matkustamaan ja honkaa ja hoikotaan sitä. Tänään varmasti molemmat joukkot on harjoitellut aika lujasti ja nämä on vaan välipaloja, mutta silti niin, että jos tammikuuta pelataan ja noin hyvä tempoinen peli on, niin kyllä siinä pakko on kehittymistä. Tänään oli paljon hyvää onnenevaa joukkoa mun mielestä. En mä mitenkään teikä ikinä suolta sitä, että oma joukkue häviää. HJK varmaan oli tänään parempi, varsinkin ensimmäinen jakso niin aika pitkälle sen HJK:n niin painostuskaudet lähti siitä, että me nämä itse valmentajana valittiin vähän ruukkarohkeaa rässäämistaktiikkaa ja se ei selkeästikään toiminut. Ja siinä eka jakson lopulle vaihdettiin sitten, että otetaan rohkeasti vaan niin kuin ylhäältä kiinni eikä mitään kikkailua. Ja se, jos sitä sitten peilaa, mitä toisella jaksolla tapahtui, niin se HJK ei päässyt alakarran kautta kierrättelemään. Ja kyllä se niin kuin kieltämättä niin kuin toinen jakso oli meidän jakso, että me kierrätettiin. Meillä liikkui pallo hyvin ja pelaajat liikkui hyvin ja se oli mun mielestä hyvä. Tammikuinen toinen puolen Ropsin joukkoilta ehdottomasti, mutta sitten tuolla vaan pitää niinku viihtyä sillä. Viimeisellä kolmannella pitää viihtyä, että toivottavasti me pystytään muissakin peleissä tekemään semmoista, niin se aiheuttaa sitten sen, että siellä alkaa tapahtua niinku oikeita juttuja. Et oikea juttuhan esimerkiksi toisella jaksolla oli sitten, että Sylrö sai niinku osittain kärkkärillä vedettyä sinne suuntaan, missä tiesi, että kaveri on, ja sitten aloittaa oikein upea läpi. Kyllä se ne kaksi pelaajaa ajattelee samalla tavalla, niin se hyvä juttu tapahtuu. Meille ei niitä tänään tarpeeksi tapahtunut, mutta kuitenkin toisella jaksolla vielä niin kuin voisi sanoa, että siinä oli kuitenkin ehkä 4-5 semmoista maalitekon paikkaa, että olisi samalla kuin Sylleri onnekas veto eka jaksolla, niin voisi onnistua. Mä oon tosi tyytyväinen, että mä voisin olla täällä ja oon tyytyväinen siitä intensiteetistä, mikä pelissä oli. Ja parempi joukkue vei tänään, mutta että uskon, että tätä vielä antaa parempi vastaus. Mä oon täysin samaa tätä kuin Juhaskin, että mielestäni oli oikein hyvä peli tähän vuoden aikaan ja tietysti kaikki voi aina miettiä, niin että kaiken näköisiä tekosyitä sinne ja tänne ja tosiasia on se, että jos me tammikuussa pelataan tämmöisellä vauhdilla, niin kaikkien pelaajien täytyy kehittyä, ja jos pystytään tämmöistä tempoa pitämään, niin tempoa pitämään. Tosin se on tietysti se, että kesällä on tilanne erilainen, eli että siellä pelejä tulee enemmän ja peräkkäin. Tämä on se tapa, millä suomalaiset jalkapallon viedään eteenpäin, kun kaikki asiat tapahtuu vähän nopeammin, niin se joudut olemaan vähän sun pitää olla paremmat taidot ja sun pitää olla pää toimii nopeammin ja sun pitää juosta vähän kovempaa ja se jos jokin kehittää näitä pelaajia mun mielestä Ropsi pelasi oikein hienosti. Mä oon tosi tyytyväinen, että me saatiin Ropsi tähän, koska me tiedettiin. Niin se yhtälö Ropsi plus Malinen, niin se tietää vauhtia joka tapauksessa. Mun mielestä se oli oikein hyvä, että me saatiin Ropsi tähän. Meillä kuitenkin, Juha sanoi, että molemmat on harjoittu kovaa. Mä en tiedä, mitä ne omanis tehnyt, koska meillä oli puolet jengistä koko viime viikon omanissa. Tää tuli silleen meillä vähän nopeasti tähän sitä niin kuin vasten ajatellen, meillä oli tosiaan viime viikolla oli futsalijoukko, että nyt ollaan taas niin kuin jalkapallojoukko, mutta oikein hyvä kaikin puolin päästiin niin käyntiin ja saatiin tämä liikapuolella niin kuin oikein hyvällä pelillä ja mitä 800 yli ihmisiä katsomassa, niin tämä nyt niin kuin ihan pelkkää huonoa tämä Suomen futis on, että et, et, me aina muistetaan, kun on tällainen
asiat esiin, kun tässä on helvetisti hyviä asioita tässä pelissä ja tässä koko tapahtumassa. Ja toivottavasti näitä niin kuin jatkuu ja mä en yhtään ihmettele, että lauantaina on taas Rops Honka ja ensi keskiviikkona on Honka HJK, niin tässä on niin paljon hyviä pelejä niin tiedossa. Ja pelillisesti tietysti aina valmentajana sitä toivoa ja odottaa asioita. Mutta tästä tämä niin lähtee sitten niin tämä niin kehittäminen. Et jos mä mietin niin HJK:ta noin yleisesti ottaen, niin tämän tyyppiset pelit on helposti ollut HJK:lle vaikeita pelejä. Me ollaan kasvettu joukkueena se, että vaikka me ei pidetä koko ajan sitä palloa, niin me voidaan voittaa pelejä ja pystytään kuitenkin ratkomaan näitä pelejä. Välillä se on onnea, välillä se on jotain muuta, mutta joka tapauksessa meillä oli tehdä kaksi maalia, muutama hyvä tilanne sen lisäksi. Mun mielestä se on hienoa, että HJK välillä hyökkää vastaan hyökkäyspeliä ja tekee maaleja niistä. Se osoittaa sen, että tällä joukkueella alkaa olla niin kuin laajempi repertuaari niin kuin voittaa pelejä. Se mun mielestä näkyy jo vähän viime loppukesästä syksyllä. Ja se on tietysti tarkoitus, että siitä me pystytään jatkamaan. Kun on taitavia pelaajia, niin pystyy taidokkaasti olemaan myös nopea. Se on meillä tietysti niin kuin tarkoitus, että me pystytään olemaan monipuolisia. Hieno peli, hienoja maaleja ja tietysti aina. Sen lisäksi kuitenkin niin kuin se paine, mikä esimerkiksi Lopsilla mun mielestä oli tuossa toisen puolella, niin kuitenkin meillä niin kuin puolustuslinja keskikentän keskusta niin pisti aika hyvin niin kuin silleen putinsa, että paljon niin kuin hyviä suorituksia ja puolustuksellisestikin niin hoidettiin tämä asia aika hyvin. Toimittajilla on kysymyksiä. Robin Gordon tuli asiakaspaikassa toisella puolella. Hänestä tulisi niin laitapankki, ei hänen ominaisuuden ole parhaimmillaan jossain muualla. Mä osasin vähän, meillä oli sekä Vekalla että Semalla oli vähän ongelmia tuossa alkuviikosta jo, ja Vekahan oli pois maaottelustakin. Oli ongelmia, niin me oltaisiin päivän tai kaksi nyt joutunut vetämään niin vasempana pankkina. Meillä ei ole treeneissä, mutta ei. Ihan kiva se on katsoa, miten se pärjää. Ja mä näen sen enemmänkin niin, että tämä on niin kuin yksi tapa tavallaan kehittyä pelaaja. Että nähdä niin kuin kenttää eri osa-alueita. Ja kun me puhutaan vasenjalkaisista pelaajista, niin aika useasti ajautuu ennemmin tai myöhemmin niin kuin keskiakselin vasemmalle puolelle. Ja silloin niiden on ihan hyvä kokeilla erilaisia juttuja, mutta ei siis sitä tarkoita, että kyllä mä olisin mielellään jatkanut, että Vega ja Seba olisi pelannut, ja mä olisin varmaan hyvät onneksi johonkin keskikentälle. Vähän ehkä sekä että, mutta Vekalla jouduttiin ottaa pois, niin Röpä oli aika silleen sopiva vaihtoehto. Ja hyvä kisa niillä oli Nikin kanssa siellä laidalla. Siinä oli niin reiden täällä kolmen taitteessa, kun pieni napsa, niin se tuli sinne.
sanoa, että ei mikään iso juttu ole, mutta kyllä se varmaan pari viikkoa. Vielä jatkokysymys, teidän hyökkääjän metsästys, mitä se etenee? Se etenee varmaan ihan samalla kuin HJK:lla. Kauheasti on kontakteja ja odotetaan, että kuukausi vaihtoehtoja. Sitten katsotaan, että mitä sitten on pöydällä. Kyllä me siihen niin kuin aiotaan reagoida. Tänään muuten oli pois sitten Saarteen ja Mäkitalon. Onko siellä ihan pieni vammo? Molemmat kävi leikkauspöydällä. Saarteenilla on tyrä. Vielä 2 viikkoa vielä ehkä. Ja Mäkitalolla on luusiru polvesta ja sen jäljellä viikko. Ihan asiallista. Kiitos Olta ja Marjasta täysin. Saan kysyä Juhannalta. Kuinka lähellä muuten on tuo joukko sitä kesän näkemyksiä? Millä tavalla? Siis pelaajistolta. Siis pelaajistolta tässä on. Nämä, mitkä oli poissa, oli, että 2-3 poissa oli tänään. Ja sitten yksi hyökkäjä. Mutta esimerkiksi tänään niin 3 maalia tehnyt Simo Roja, niin mun mielestä aika pirteä esitys. Poika 3 pelasi 5 vuotta. Siellä se vammestareita vastaan pelaa. Kiitos Olmeta. Kiitos toimittajille. Kiitos.